Sunrise Avenuen Samu Haber on Juha Valvion kanssa tuossa meidän studion edustalla muutaman metrin tällä hetkellä etäisyyttä ottaneena meihin. Ja pojat on tuolla keittiössä, Samulla on essu päällä ja siirretään lähetys Juha Valvion huomaan. Ja me ollaankin nyt ilmeisesti suorassa lähetyksessä Samu Haberin kanssa Fazerin suklaisessa keittiössä. Ja me ollaan tekemässä kakkua ja hetkinen, onks bling! Mikrosta nostetaan kakku tähän pöydälle. Ai se on erittäin tuore. Ja nyt ideana olisi tähän tämmönen niinku MM-kisahenkinen äitienpäivä kakku. Ja sullahan on, Samu, jonkin sortin tämmöistä pientä keittiötaustaa. Sä oot muun muassa Alex Nurmen suuri fani. Kyllä, koska Alex Nurmi, siis jos niinku kitaraa soittamalla on helppo lähestyä vastakkaista sukupuolta tai jääkiekkomailan kanssa, niin kyllähän se oikeasti se kampasimpukka, salaatti tai joku muu, niin ei meillä ole mitään saumaa Aleksia vastaan. Mut nyt, siis sulla on nyt 12 spray-kermavaahtoa siinä ja ei muuta kuin ruvetaan duunaille kakkuun. Laitetaan siihen. Itse asiassa ihan ensinhän lähdetään aina kun tehdään MM-kisa äitienpäivä kakkuun. Tää mun perinteinen, minkä joka pannaan niin valkosuklaarakeita tänne. Mä en jaksa tuota lusikkaa käyttää ollenkaan. Eli valkosuklaarakeita kouralla alle, kakkupohjan päälle. Mukava, niin kuin Alekskin tietää hyvin siellä omassa keittiössä, niin pannaan semmosia pieniä makuyllätyksiä alle, mitkä ei niinku heti katsomalla kakkua, selviä. Joo. Eli, ja nyt lähtee kermavaahdot siihen aika reilulla. Pitäisikö meidän käyttää ihan pikkasen kakkulapiota tuohon levitykseen? Sähän et ole ihan mikään tyhmä jätkä itse asiassa. Laita se sinne toiselle sivustolle. Okei, joo. Sinne pannaan kermavaahdot. Noin ja... Tää itse asiassa on helpomman näköistä kuin mitä tää on. Voiko tässä vaiheessa, Samu Haber, ottaa tuosta kakun päältä ihan sormella vaikka? Esimerkiksi puutella mua koko sukunimellä ja sosiaaliturvatunnuksella. Voi siis toki. Maistaa tästä vähän. Noin. No, erittäin jees. Mitäs seuraavaksi, nyt kun on kermavaahdot päällä? Pitääkö saada vielä jotain muutakin? Niin, tää oli ihan mun oma idea. Äsken keksin, enkä kysynyt keltään, niin perusmansikkahan näyttää vähän tylsältä, niin dipataan sitä tänne Fazerin suklaaliemeen. Joo, noin, tulee helvetin kaunis. Ja se, mikä tästä niinku tekee nyt tämän niinku jääkiekko-asian, on tää, mulla menee tässä ihan pieni hetki. Punaviiva. Niin, mitä saa ajaa takaa? Ei. Tää on maali. Oota. Tää on todella absurdin kuulosta varmasti sille, joka ajaa töihin tällä hetkellä. Siis nyt on kermavaahdolla koristeltu kakkupohja ja Samu laittaa siis suklaadipattuja mansikoita tuohon keskelle. Tekee siis lätkämaalia tähän keskelle kakkua. Erittäin, sanotaanko pieteetillä. Joo. Tässä on maali. Mä en tee maalialuetta, koska meillä loppuisi mansikat kesken. Sitten meillä on jossain kiekko ja siinä on jotain turkinpippurin rouhetta. No kyllä sillä varmaan kiekon pystyy tekemään. Nyt turkinpippurin rouheella kiekko niin sanotusti. Onko toi nyt alakulmassa? Se on mennyt längistä sisään. Tässä on on Ruotsin veskari. Nehän on suklaapoikia kaikki. Ja siis ananaskirsikka dipataan suklaaseen, siihen tehdään Ruotsin veskari. Veskari, mutta siellä on länget auki edelleen, koska siinä on just itse asiassa Jarkko Ruutu vetänyt hirveän taistelukohtauksen jälkeen. Hän on kaikki siis suunniteltu ne matsit, eihän niin on sopuotteluita. Niin ne on siellä. Jarkkohan me laitetaan sitten vielä täältä. Tästä me tehdään Jarkko. Mä en tiedä saako. Valkoisesta suklaasta. Kyllä se varmaan voi. Tuossa on kyllä avattukin jo. Että. Tuossa on avattu valkosuklaa paketti. Mansikat meni lattialle, sille ei voi mitään, mutta niin... Ja tää on itse asiassa se hieno juttu. Jarkko on täällä ja se niinku tuulettaa, niin kuin sä näet. Elikkä valkosuklaapalat pystyyn kakkuun ja onko tää nyt valmis? Eikö toi sun mielestä oo? Maali. Ruotsalaiset, Jarkko Ruutu. Äitienpäivä hommat on siinä. Hyvää äitienpäivää ja onnea kisoihin Suomi. Tsemppiä Jarkko. Hyvää palat.